No niin, Teepolu Matti tässä taas, terve. Niin 2021 Teepolu Klubin teelautui katsotaan, eli tammikuulle, ja niin ollaan tultu viimeisen teehen, että meillä on tässä kuussa oli 6 teelaatua, ja jokaisella Teepolu Klubin tilaajalla tulee 3 teetä, ja meillähän on sitten vaaleja kevyt, sellainen pläni, että tulee vaaleita kevyt teelautui pelkästään, ja sitten on tummat ja voimakkaat, eli vaan tummempia ja vähän voimakkaampia teelaatuja, ja sitten on sekoitus, missä on sitten valittu näistä kahdesta setistä sellainen sekoitus. Ja nyt tämä viimeinen tee, niin tämä on kiinalaista uulongia, ja niin tämä tulee pelkästään siihen tummat ja voimakkaat pläniin tämä. Ja niin tätä meillä on sillä tavalla hyvin varastossa, että tätä tulee meillä myös ihan normaali valikoimaa tämän klubin jälkeen. Nyt kaikkien teelautojen kohdalla näissä videoissa mä en tällä kertaa kertonut, että onko ne tulos vai ei, mutta kyllä ne pääasiassa on tulossa, että siellä on ehkä yksi tai kaksi, mitä ei ehkä saada, ei ole riittävästi, mutta tämä on semmoinen, mitä tulee. Ja mulla on tässä klubissa ollut nyt T-laatuja, mitkä on tullut tämmöisestä Chaan-nimiseltä alueelta, mikä on Etelä-Fujianissa, ja ne teet on ollut kaikki uulongeja, ja sitten ne on ollut sellaisia, että ne on itse asiassa muiden, Fujianin muiden alueiden uulong-TPS-lajikkeita ja tyylejä, mitä ne on tuottanut siellä Chaanin alueella. Tämä Chao on ihan uulongien tuotantoalue, mutta nämä eri uulongien tuotantoalueet lainaa tavallaan toisiltaan lajikkeita. Eli että Kiinassa, kun on näitä eri alueita, niin hyvin usein on niin, että tavallaan että ne tuottaakin teetä jostain sellaisesta lajikkeesta, mikä on paremmin tunnettu jollain toisella alueella, ja sittenhän vähän toisenlaista teetä siellä toisella alueella, mutta sitten ne ottaa sen ja tekee vähän niin kuin omaan tyyliinsä. Ja nyt tämä tuottaja täällä Chaanin alueella, miltä meillä on näitä teelaatuja ollut, niin niiden tyyli on ollut tähän kyllä hyvin alkuperäiseen tapaan, että niillä on Tiguanin nimi, mikä on sellainen pallomainen uulongi ansiista, ja sitten on tämä Vuivuore kallioteelaatuja, niin sellaisia lajikkeita, mitä ne on käyttänyt. Ja nyt tämä tee, niin tämä on nyt sitten tämän Chaanin alueen varsinainen oma uulongi, ja tämä on Paasien niminen lajike, ja eli Paasien on 8 kuolematonta. No, se on tämmöisiä myyttisiä mytologisia hahmoja Kiinassa, ja oletettavasti myös jossain niissä vähän naapurikulttuureissa varmaan tunnetaan myös, mutta sitten mä en sen tarkemmin tiedä. Ja se Paasien on tämmöinen, se on tämmöinen TPS-lajike, ja se on tämän Chaanin alueen niin kuin kehitetty lajike. Ja, ja sitten tehdään tämmöistä uulongia, mikä on tämmöinen pitkulaisen mallinen lehdeltään, ja nyt mä voin suoraan sanoa, että Paasien lajike, niin mä oon, sitä käytetään ainakin Feng Huangshanilla, eli Feng Huangshan on Guangdongin maakunnassa, siinä naapurimaakunnassa oleva vuoristoalue, missä tuotetaan tämmöisiä Danzong-nimisiä uulongeja, ja ne tuottajat siellä, niin ne ainakin käyttää tätä Paasien lajiketta, ja mä tiedän, että Vui-vuoristo, mikä on taas Pohjois-Fujianissa, niin siellä on myös tätä Paasien lajiketta, käytetään myös siellä, mutta tämä on tämän Chaanin alue varsinainen alkuperäinen lajike, ja tämä on niinku täällä alueella niinku kaikista omin sitä tyyliä, mitä siellä on, ja niin tuossa näkyy lehteä, eli pitkunainen lehti, melko pienikokoinen lehti, mutta kuitenkin tehty tuommoiseksi avoimeksi lehdeksi. Ja sitten väreistä, niin siinä on tuommoista vähän niin kuin mustaa, punertavan mustaa, sitten on tuommoista kellertävää, rusehtavaa ja ehkä ihan hiukan vihreät sävyy myös, mutta ei mitään semmoista eloisaa vihreitä, että tätä ei ole jätetty mitenkään niin kuin vaaleiksi. Ja toi lehti itse asiassa näyttää aika paljon näitä Danzongeita, eli näitä Fenghuang-vuoriston tai Phoenix-vuoren teelaudun, että se näyttää hyvin paljon siltä, että on tuonne avonainen pitkä lehti. Ja, ja tämä itse asiassa, tämä Chaan alue oli mulla ihan täysin uusi, että mä oon tässä vasta ehkä viimeisen niin kuin muutamien kuukausien aikaa tutustunut tähän enemmän, ja mulla oli semmoinen ajatus, mä ymmärsin alunperin, että tämä Paasien lajiken on tämän Fenghuang-vuoriston oma lajike, mutta se ei olekaan sillä tavalla, se on siellä myös sellainen vähän niin kuin vieraslajike myös. Ja niin sitten vasta mä tutustuin tähän tuottajaan, niin mä oon sitten sen jälkeen sitten tavallaan ymmärtänyt ja tutkinut asiaa ja huomannut, että okei, tämä on itse asiassa Chaan alueen niin kuin kuuluisampi lajike itse asiassa. Ja tässä on hyvin paljon, niin kuin, laitaisin ihan hiukan vielä lisää, tässä on hiukan samaa, niin kuin maullisesti kuin nämä Fenghuang vuoren teet, nämä Danzong teet, tässä on paljon niin kuin samaa kuin niissä. Eli että ne on semmosia, yleensä semmosia keskitummia uulongeja, että ne on vähän semmosia niin kuin hailaka oranssin sävyisiä tai kellertäviä. Ja niin ne on aika semmosia, sävyltä semmosia vähän niin kuin happamia hedelmäisiä. Ja niin kuin se on semmoinen aika yleissävy. Ja tässä on niin kuin paljon sitä samaa, ja myös tämä Chaanin tyyli tehdä tämä, niin on hyvin saman tyylinen kuin se Fenghuang vuorella. Katsotaan se hiukan. Niin on, mä en kuivaa lehteä vielä tuoksutellut, mutta tuoksutellaan sitä. Ja aika, tää on kuitenkin tuo hiukan isompi lehti, niin aika vienota tuoksu tässä.
lehdessä. Siinä on hiukan semmoista, jo siinä on semmoinen, niin kuin, miten sitä oikein kuvaa? Siinä on se, just se semmoinen niin kuin, ehkä persikkaa, semmoista kuivattua persikkaa, tästä persikan kiveä muistuttava, semmoinen tietty hedelmäinen sävy. Ja sitten siinä on mineraalisuut ja paahteisuut hiukan, mutta se on semmoinen niin happamaan hedelmäinen tavallaan se tuoksu. Ja sitten ehkä semmoinen jonkinnäköinen yhteys myös tuommoiseen niin kuin juureleivottuun ruisleipään. Ja nyt tässä kannus, niin tästä tuli semmoista, niin kuin, no tietysti tulee semmoinen niin kuin makeus, tulee niin kuin heti nousee, kun tuossa on tuo kosteut hiukan. Niin. Ja tässä on myös, se muistuttaa hiukan niitä danzongeja siinä suhteen, että tässä on myös semmoinen niin kuin hapan hedelmäinen sävy, mutta sitten tässä on ehkä hiukan enemmän mineraalisuutta ja semmoista paahteisuutta sitten vielä. Ja semmoinen leipäinen sävy ehkä vähän voimakkaampi tässä, että se on vähän niin kuin viljainen piirre. Noin. Ja nämä teet on tyypillisesti sellaisia, että ne tehdään täällä kungfu-haudutustekniikalla, eli niin kuin melko reipas määrä teelehteä, ja sitten tehdään semmoisia, sammutin vahingossa äänityksen, pistetään uudestaan päälle, noin. Niin, tehdään semmoisia voimakkaita haudutuksia, mitkä on melko nopeita. Ja se lähtee hautumaan, niin se on tuommoinen vähän niin kuin rikas keltainen kautta kultainen kautta oranssi toi sävy. Vähän ehkä, mä en ole oikein varma, kuin hyvin se mahtaa näkyä tästä, jos mä otan vielä ton kannen pois. Niin. Eli siinä on tuommoista. Siinä on niinku vihertävää ja sit tässä on toi lehti selvästi huomaa, että se on osittain hapetettu niin kuin ulonges yleensä on. Siinä on semmoista näkyy punertavuutta paljon noissa lehdissä myös. Noin. Ja tämä lehti on sillä tavalla, että tässä on itse asiassa niin kuin rikkonaislehteä, että siinä on ehjää lehteä, mutta sitten on rikkonaislehteä myös jonkin verran mukaan tässä. Noin. Ja aika tuollainen rikas sävy tuli tuohon, että jos mä kumoon tuon, niin voidaan katsoa tuon lehteä sitten hiukan tuosta. Näin. No niin, näytetään tuosta sitten. Eli aika tuollainen niin kuin rikas oranssisävyinen toi haudutettu tee ja sitten jos katsoo tuota lehteä, niin siinä on just tuommoinen niin kuin hyvin tyypillinen ulongin väärimaailma, että siinä on niin kuin vihertävyyt, tuommoista tumman vihreät, sitten on punertavuut hiukan, sitten on niin kuin tosi tummaa, liki niin kuin harmaa tai mustaa väriä. Ja tuossa ehkä erityisesti näkyy just tuo vihreä ja tuon punertavan niin kuin sekoitus, mikä on just se tyypillinen, että osittain hapetettu, välillä vähän vähemmän hapetettu ja jostain kohti vähän enemmän hapetettu lehteä. Yes. Ja tässä lehdessä on tosi hieno tuoksu kyllä. Se on semmoinen niin kuin mesimäinen, sitten semmoinen trooppinen hedelmä, just joku ehkä persikka. Ehkä niin kuin vähän rypäle kautta persikka, aprikoosi. Tai voisi olla, että se on ehkä kukkainenkin. Vaikea sanoa, mutta mä sanotaan näin, että tämän tuottajan teellä olisi, niin mun mielestä tämä on niin kuin selkeästi paras. Et, no, ei se mikään suuri yllätys, tämä on se niiden oman alueen tee, niin totta kai se niin kuin taito tämän tekemiseen on ehkä parempi, ja sitten se ympäristö kanssa soveltuu paremmin ehkä. Ja tässä maljassa, niin se on niin kuin sen tosi harmoninen tuoksu, että se on vähän niin kuin hedelmäinen ja paahteinen. Ja kai sitä voisi, ehkä se voi joku kukkakin olla, mutta mä en kyllä itse tunne oikein, mikä se mahtaisi olla siitä. Ja ihan selkeä yhtäläisyys niihin danzongeihin, että tämä on kyllä tosi lähellä niin kuin niiden sävymaailmaa.
Ja tosi hieno tuoksu. Ja tässä maus on kanssa paljon tuttuu siihen Danzongiin nähden, että tuo suun katos tuntuu semmoinen niin kuin raikas, vähän imelä hapan maku heti. Ja samanaikaisesti, että siellä on se raikas niin kuin sävy, mutta sitten samanaikaisesti tässä suun keskellä, niin se on semmoinen tosi vakaa ja tasainen se sävy. Että siinä on se kontrasti on niin kuin tosi mielenkiintoinen. Ja sitten mineraalisuus ja hiukan paahteisuus tulee sitten tuohon makuun. Mutta sitä dominoi jatkuvasti semmoinen vähän niin kuin hapan hedelmäinen sävy. Ja sitten tuossa jäyn jälkipuolella, niin taas yhtäläisyys sinne Danzongeihin, niin siinä on semmoinen niin kuin raikas, semmoinen vähän niin kuin minttuinen sävy. Semmoinen vähän niin kuin joku semmoinen tosi raikas yrtti. Niin sellainen niin kuin semmoinen vähän niin kuin ylimääräinen raikkaus tässä jälkipuolella tässä maussa. Ja ne hedelmäisyydet ja ne raikkaat sävyt, ne leijuu niin kuin hienosti semmoisen niin kuin tasaisen pohjan päälle, mikä on semmoinen, niin kuin, se on ehkä semmoinen niin kuin mineraalinen maku, mikä on hiukan paahteinen. Ja sitten siinä on yllä tavallaan se kerros sitä hedelmäisyyttä. Et se on vaikea kuvailla ja selittää, mutta se on niin kuin jotenkin tosi hieno. Se, niin kuin tämä on rakenne on vaan tosi hieno. Ja mä voin sanoa kokemuksesta, että tämä on semmoinen tee, että ei välttämättä kaikilla teejuojilla ole kaikista helpoin. Varsinkin se hapansävy ja se semmoinen, niin se voi olla aika vieras monelle ihmiselle aluksi. Mutta mun mielestä ehkä jotenkin tuntuu, että niin kuin itse, kun teetä on kuitenkin aika paljon maistelua ja muuta, niin enemmän arvostaa tämän tyyppistä, että kun ne on niin epätavallisia niin kuin makumaailmaltaan ja tosi vaikeita löytää. Että ei ole ihan muutama alue, missä tulee tämän tyyppistä makutyyliä. Ja se on niin kuin sitäkin arvokkaampi sen takia, kuin epätavallinen se on. Joo, mielettömän hieno tee mun mielestä. Tämä oli myös luomutuotettu tee niin kuin kiinalaisen luomusertifikaatilla. Tämä on sellainen tee, että tämä ei jaksa hirveän montaa haudutusta. Että tässä tulee kyllä muutamia, mutta ei ihan niin paljon kuin parhaimmista uulongeista. Että jotkut uulongit vetää niin kuin hyvin 10 haudutusta tämmöisessä pienessä astiasta enemmän. Mielestäni tässä se on ehkä niin 5-6 on ehkä aika maksimi. Että siihen jostuu hiukan se luomutuotanto, että sen kanssa ei saada ihan niin semmoista intensiivistä makua. Joo, mutta tosi hieno tee ja semmoiset hedelmäiset kompleksiset sävyt ja tummat ja voimakkaat tilaajat täällä pelkästään. Okei, ensi kertaa. Se on moi.